Niin, hyvän puutta, paskana, kun kalenterini mukaan tänään on torstai. Tämä menee niin vitun lonkalta kuin pystyy, mutta mä en keksi parempaakaan tähän tilanteeseen, tähän kelloaikaan, koska mä en vaan jaksa oikeasti aloittaa koko hommaa alusta. En mä usko. Vittu 5 tuntia. Eli uutistudiosta terve. Nyt kävi silleen vitun perspäin vittua, että meidän piti editoida kanavan vuosipäivävideo ja tehdä se tälle päivälle. Mutta kävikin sitten... Mutta tässä kävi semmonen homma, että koko paska kaatui ja kaikki. Mulla kaatui Premiere ja... Mulla kaatui Premiere ja sitten koko ton projekti meni tyhjäksi. Se poisti aivan kaiken. Joo. Video tulee että... myöhemmin. Mä oon lähdössä huomenna perjantaina siis... Lähden käymään vanhemmillani, joten mä en pääse viikonloppuna editoimaan yhtään, enkä pääse näihin projektikansioihin läpi käsiksi yhtään, että video tulee ensi viikolla. Kiitoksia kun ymmärrätte ja hyvää vuotta meille, kai. Aino, vuotta. Arabe on vitun paska. Ja tästä lähin Vegas tehdään paljon aikaisemmin noin kaikki suunnitellut asiat, sen tiedetään tästä lähtien. Kyllä. Ja yes. Aletaan käyttää Windows Movie Maker. Eiku. Ensi kertaa. Se on moro. Joo.